päivää minunkin puolesta. Tosiaan Rytkösen Minna on ja Pohjois-Savon lapeenmuutosagentti. Ja Sanna, esitys oli hyvin kuvaa sitä, miten näitä perhekeskuksia rakennetaan myöskin siellä meillä Pohjois-Savossa ja miltä se näyttää, mitkä ne keskeiset verkostot ja mitkä on siellä ne toimintaperiaatteet ja näin poispäin, niin älyttömän hyvä pohjustus sitten siihen näkökulmaan, mitä mä ajattelin nyt tähän vähän nostaa, eli tuo terveydenhoitajan roolin näkökulmaa. Meillä on ollut Pohjois-Savossa nyt neuvolan ja kouluterveydenhuollon terkkareiden kanssa tämmöinen maakunnallinen työpajaprosessi, missä me ollaan vähän porukassa mietitty sitä, että mikä se on se perhekeskustoimintamalli ja mikä se on se terveydenhoitajan rooli siinä. Ja sen työpajaprosessin idea on myöskin ollut sitten se, että terveydenhoitajat lähtee kenties vielä jotain vähän miettimään sitä omaa työtä, että miten sitä omaa työntä voisi vähän vahvistaa ja kehittää yhdessä sen oman lähiverkoston kanssa. Ja onko kenties tämä toimintamallia käyttöön otettavaksi tai menetelmiä, työkaluja ja näin. Että tämän meidän työpajaprosessin myötä, niin mä sitten muutamalta terveydenhoitajalta laitoin viestiä ja kysyin, että miten te ajattelette, kun te olette tähän perhekeskustoimintamalliin tutustunut, että mikä se on se, miten se terveydenhoitajan rooli muuttuu. Ja niitä muutamia näkökulmia nyt sitten, mitä nämä terkkarit mulle antoi, niin nostan tähän esille. Lyhyesti vielä, eli tuossa jo Marjaana kuvasi tämän Pohjois-Savon perhekeskusrakenteen, mutta kun siitäkin nyt puhutaan, niin nostan esille sen, eli Pohjois-Savossahan on 18 jäsenkuntaa plus Joroinen ja 250 000 asukkaan maakunta. Ja meillä on tuolla maakuntavalmistelussa kevään aikana nyt linjattu, että meillä olisi tämmöistä 5 perhekeskusaluetta, jotka on noin 50 000 alueen väestöpohjalla toimivia lähipalveluiden verkosto. Ja se perhekeskusrakenne muodostuu, tai siellä verkostossa on toimipisteitä, perhekeskuksen toimipisteitä ja sitten näitä kohtaamispaikkoja. Ja toimipisteet sijoittuu sillä tavalla, että joka ikisessä kunnassa on terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen palvelut, joka tarkoittaa neuvola- ja kouluterveydenhuollon palveluja. Sitten siellä on perhetyö ja kotipalvelu. Sitten meillä on psykososiaalisen tuen ja kuntoutuksen palvelut, sellaisia toimipisteitä, mitkä on täydennetty näiltä osin, joka tarkoittaa kasvatus- ja perheneuvontaa, matalan kynnyksen lasten ja nuorten mielenterveyspalveluja ja kuntoutuspalveluja. Ja sitten on vielä kolmannen tason tavallaan näitä perhekeskuksen toimipisteitä, eli toimipisteitä, jotka on vielä sitten lisäksi täydennetty erityistason konsultatiivisilla palveluilla, joka tarkoittaa vaikka lasten psykiatriaa, pediatriaa, neurologiaa, foniatriaa ja nuorisopsykiatriaa. Ja sen lisäksi, että meillä on nämä toimipisteet, niin on myöskin sitten nämä kohtaamispaikat. Ja kohtaamispaikkoina on kehitetty tai tuotettu näitä perheentaloja, jotka on jo toimii Iisalmessa ja Kuopiossa, on toiminut jo vuosia, mutta sitten tämän LAPE-työn myötä on myöskin perheentaloja tulossa tuonne Siilinjärvelle ja Varkauteen, mikäli ne rahoituskuviot nyt niin kuin sitten ratkee. Ja sen lisäksi, että on nämä perheentalot, niin tietysti sitten jokaisessa kunnassa on tämmöiset perhekeskuksen kohtaamispaikat, joka tarkoittaa ihan tämmöistä vaikka perhekahvilaa tai perhekerhoa, mutta se kohtaamispaikka tarkoittaa, että se ei ole mikä tahansa tavallaan kohtaamispaikka, vaan että siellä on sovittu ne tietyt että se on ammatillisesti johdittu ja siellä on tietyt kriteerit sille, että mitä kohtaamispaikaksi kutsutaan. Mutta ihan kaikki meidän kohtaamispaikat, mitä nyt tähän on laitettu, niin ei välttämättä ole vielä niin kuin sovittu niiden kriteereiden mukaisesti toimivan, mutta on kuitenkin haluttu nostaa se esille, että ne mahdollisuudet joka kunnassa sille kohtaamispaikalle, tai että siellä niitä kohtaamispaikkoja sitten epävirallisiakin on olemassa jo. No neuvolapalvelut perhekeskusverkostossa, eli terveydenhoitajan tehtävä on siellä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen ja ennaltaehkäisevä tuki tietysti ihan keskiössä. Ja vielä sitten, niin kun mietitään tätä perhekeskuksen tehtäviä, mitä tuossa Marjaana aamulla esitteli, vanhemmuuden tuki, parisuhteen tuki, eroauttaminen, lähisuhdeväkivallan ennaltaehkäiseminen ja niin edelleen, niin nehän ei ole kenenkään niin kun yksin toteutettavissa olevia, vaan että terveydenhoitajan rooli siinä verkostossa on tehdä yhdessä näitä, tai tavallaan toimia näiden tehtävien täyttämiseksi. Ja se verkosto rakentuu sillä tavalla,
että siellä on yhdessä sovitut toimintamallit ja siellä on yhteisesti jaettu viitekehys siitä, että kuinka me toimitaan ja mikä on se meidän viitekehys, kuinka me yhdessä toimitaan. Se on hirmu tärkeää, se ei ole mikä tahansa verkosto, vaan se on verkosto, jossa on yhdessä sovitut toimintakäytännöt. Ja se ydin on tietysti siellä se terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta se neuvola, koti, perhetyö, kotipalvelu ja varhaiskasvatuksen niin kuin se yhteinen kokonaisuus. Sitten siellä ennaltaehkäisevän tuen, varhaisen tuen näkökulmasta, siellä on perhesosiaalityö, kuntoutus, kasvatus ja perheneuvonta ja tietysti noita aikuisten palvelujakin, nekin on tosi tärkeät siinä verkostossa mukana. Ja se, että jos ajatellaan varhaista tukea jo terveydenhoitajan näkökulmasta, niin paljon se on ehkä enemmänkin sitä, että on niin kuin mukana siinä varhaisen tuen verkostossa toteuttamassa sitä yhdessä muiden kanssa erityisen tuen näkökulmasta sama tilanne. Ja sitten tietysti on ne kohtaamispaikat, että ne on tosi tärkeitä. Ja tässä voi nyt ajatella, että nämä on niitä perhekeskuksen virallisia kohtaamispaikkoja, mutta myöskin niitä epävirallisempia. Tai nekin voivat olla virallisia, jos ajatellaan esimerkiksi kunnassa kulttuuripalveluita, kirjastoja, museoja, paikkoja, missä ihmiset kohtaa ja missä toisiansa tapaa. Että tuota, myöskin niin kuin ne toimintapaikat on tärkeitä ja keskeisiä sen terveydenhoitajan niin kuin verkostona. Ja kiinnostavia toimintamalleja näihinkin on olemassa, että miten esimerkiksi vaikka terveydenhoitaja on mukana jossain museon kanssa yhteistyössä ja siellä perheitä tapaamassa. No, mikä se on sitten se terveydenhoitajan rooli? Terveydenhoitajan rooli, terveydenhoitajat kuvasi sitä, että se on niin kuin osa ensinnäkin tietystä palveluverkostoa, mistä Marianakin äsken puhui, että se terkkari on, että on tärkeää nähdä se, että se terveydenhoitaja ja se neuvola on osa sitä verkostoa ja se terveydenhoitaja osa sitä verkoston toimia. Toimijuutta tai toimijoita. Ja sitten toinen roolinäkökulma on se, että terveydenhoitajan niin kuin rooli vielä ehkä vahvistuu että terveydenhoitajien kuvausten mukaan tässä lapsi- ja perhelähtöisessä lähestymistavassa. Että yksi terveydenhoitaja vaikka kuvasi siellä ja muutkin sitten tähän samaan tyyliin, mutta että niin kuin tämä ajatus, että nostaa sen lapsen edun näkökulma keskiöön. Että vaikka tehdään niin kuin sitä perhekeskeisesti sitä työtä myös perheen kanssa, mutta että sitten niin kuin sitä kuvattiin niin, että ehkä vielä enemmän ottaa asioita niin kuin sen lapsen edun tai sen lapsen niin kuin näkökulmasta nostaa asioita esille, että kun sen perheen kanssa työskentelee myös vanhemmuuden tukeen liittyen, niin se lapsi näkökulma on siellä niin kuin vahvempana ehkä kuin aikaisemmin. Ja sitten taas toisaalta, kun ratkaisuja mietitään niin sen perheen tilanteeseen, niin se terveydenhoitaja miettii niitä ehkä vielä enemmän sen lapsen edun ja lapsen niin kuin näkökulmasta, lapsen kannalta kuin aikaisemmin. Sitten toinen, mikä tuotiin tässä lapsi- ja perhelähtöisessä lähestymistä vasta omaa roolia vielä niin kuin entistä enemmän sellaista muutosta, mitä tulee, niin on se, että huomioida se perheen mukanaolo kaikessa päätöksenteossa. Että niin kuin, että terveydenhoitaja muistaa ja muistuttaa myös sitä verkostoa siitä, että hei, niin kuin sen perheen roolista aina siellä omissa asioissa toimimassa ja myöskin mahdollistaa se päätöksenteko yhdessä. Että yhdessä on mietitty niitä tukitoimia ja yhdessä on mietitty sitä, että kuinka tästä mennään eteenpäin, minkälaisia, miten toimitaan. Että tämä on niin kuin semmoinen, minkä terkkarit nosti esille. Sitten tämä monitoimijassa työskentelyssä rooli muuttuu. Että onhan niin kuin terveydenhoitajatkin puhuu, että me ollaan iät ajat tehty yhteistyötä ja toimittu verkostoissa ja se on kauhean niin kuin sillä tavalla yleinen työmuoto. Ja sitten alkuun vähän, että mitä uutta se nyt tämä, niin kuin tämä perhekeskustoimintamalli tässä tuo. Mutta just tämä, että tämä oli jotenkin hienosti sanottu, että niin kuin pikkuhiljaa, että voi siirtyy passiivisesta ohjaajasta aktiiviseksi tuen kokoajaksi ja osallistujaksi. Eli ei enää niin kuin tunnista niitä ehkä sitä varhaisen tuen tarvetta sieltä ja ohjaa sitä asiakasta perhettä jonnekin eteenpäin kasvatus- ja perheneuvontaan tai jonnekin muualle, vaan on aktiivinen koolle kutsuja. Kutsutaan yhdessä sinne,
sinne sitä osaamista mukaan ja aletaan yhdessä miettiä sitä perheen tilannetta. Ja sitten myös se, että se terveydenhoitaja itse niin kuin näkee sen oman roolinsa vahvistuvan vielä tässä osallistujana, että kun hän ei ohjaa eteenpäin, vaan hän kutsuu paikalle, niin hän itse on myöskin siellä aktiivisena osallistujana paljon, niin kuin se mahdollistuu paremmin kuin se, että jos se vaan se perhe lähtee sinne jonnekin polulle eteenpäin ja se terkkari ei kuule siitä, mitä. Tämä oli niin kuin tosi kiinnostava tai mukava kuulla niin kuin tämä ajatus myöskin, että se niin kuin näin sanotetaan. No sitten siellä asiakaslähtöisissä käytännöissä terveydenhoitajan rooli, mitä muutosta siellä, niin se just, että olla saatavilla ja saavutettavissa helpommin, niin kuin esimerkiksi ihan tämmöisen sähköisten yhteydenottokanavien kautta, että voi olla zappia tai chattia tai sähköistä ajanvarausta ja erilaisia niin kuin verkosto- tai videokonsultaatiomahdollisuuksia käytetään ja näin poispäin, että se, että miten tulee lähemmäksi sitä asiakasta ja sitten myös, että käyttänyt monipuolisia, monimuotoisia menetelmiä, just näitä videokonsultaatiomenetelmiä ja tämän tyyppisiä. Nämä oli oikeastaan siinä lyhykäisyydessään, mitä ne terveydenhoitajat nosti esille. Mutta sitä tueksi sanottiin, että tarvitaan sitä, että oikeasti on yhteisiä toimintamalleja, että varmistetaan se yhdenmukainen toiminta kaikkien kesken, että se ei ole niin kuin vaan, että joku tekee, että se on vähän persoonasta kiinni ja miten me halutaan tehdä, vaan että oikeasti on yhdessä sovittu näitä käytäntöjä. Ja tässä esimerkiksi meillä Pohjois-Savossa, niin meillä on tämmöinen yhteinen viitekehys luotu, tuotettu niin kuin lapsen hyvinvoinnin tähti, mikä on niin kuin tarkoitus ottaa käyttöön sitten, tai että onkin jo käytössä monessakin paikassa niin kuin yhteisenä viitekehyksenä sit siihen lapsen kanssa tehtävään ja perheen kanssa tehtävään työhön. Ja sitten tämä monitoimisen työskentely- ja arviointimalli on myös vaikka sellainen, mitä on sitten Pohjois-Savossa tuotettu tämmöistä yhteistä toimintakäytäntöä. Ja meillä on tulossa sitten myös tämmöinen työkirja, joka sähköisenä löytyy sieltä meidän www.lapepohjoissavo.fi-nettisivuilta varmaan toivottavasti tässä marraskuun aikana, missä sitten näitä perhekeskuksen tehtäviä vielä vähän tarkemmin tarkastellaan ja näin, että mikä auttaa tästä yhteisten toimintamallienkin pohtimisessa ja miettimisessä. Ja tässä mainittakoon vielä tämmöisessä yhteisessä toimintamallissa, mitä Pohjois-Savossa on terveydenhoitajan työn näkökulmasta, niin Varkaudessa on kehitetty tämmöistä omatyöntekijämallia, joka niin kuin, sitä saavutettavuutta sinne terveydenhoitajan luoksen niin vielä vahvistaa sillä tavalla, että siihen omatyöntekijämalliin liittyy, että siinä halutaan viestittää vielä niin kuin kuntalaisille enemmän, että hei, että mä oon teitä varten ja te voitte tulla missä tahansa asiassa multa kysymään mitä tahansa ja yhdessä selvitetään ja että sillä terveydenhoitajalla on sitten myöskin semmoinen tuki ja rakenne siellä, että kuinka asian suhteen edistetään tai toimitaan, että saa niinku apua sitten ja osaamista paikalle, jos sieltä tulee hankalia kysymyksiä tai asioita ratkottavaksi. Oman työajan käytön uudelleen organisoiminen on tärkeää, ajantasaiset työvälineet ja yhteydet. Niin kuin yksi terveydenhoitaja kuvasi, että vähän hankala on, kun on vanha pöytäkone ja tämmöinen palikkamallinen puhelin ilman nettiä, niin että näillä työkaluilla ei kovin pitkälle pötkitä enää tänä päivänä ja tämmöisten asioiden kanssa niin monessa paikassa painitaan. Rohkaisua siihen, että uskalletaan käyttää videovälitteisiä konsultaatiomenetelmiä ynnä muuta ja koulutusta myös erityisesti tämän digipuoleen. Kiitos.